Hei ja tervetuloa taas Minecraftin pari. Tällä on itse asiassa tänään me pelataan tällaista Battlegrounds-boardia, joka on niinku PUBG tai Fortnite ja Minecraftissa. Katsotaan millainen tää on. Musta tuntuu, että me aloitetaan joku Dragonin selästä. Okei, mä en näe mitään. Ahaa! Eli täällä me lennetään. Itse asiassa mun pitäisi varmaan laittaa vähän tota piirtoetäisyyttä render distancea pidemmälle, että mä näen vähän mitä täällä tapahtuu. Ja tässä on meidän kartta. Okei, me ollaan puolessa välissä. Press sneak to mount. Dismount, okei. Lähtäis itse asiassa lentoon. Okei, hyvä. Itse asiassa mä en halua tonne, koska sinne on menossa jo joku tyyppi. Lähtäis tänne suuntaan. Mulla on 30 sandstonea. Mä en tiedä, voiko tässä rakennella vähän niinku jossain. Hei, sinun arkku. Mä en tiedä, voisi tässä rakennella niinku Fortniteissa. Tässä kyllä saa hyvää tavaraa, kuten varmaan huomaatte. Heti tuli enchantmentattu jousipyssy ja kultaomena ja miakka laavapukketti. Mä tykkään käyttää laavaa aseena. Mitä? Protection 1. Tuo oikein näkyy Next Border, eri. Tässä ei tuu semmonen rinkula, koska tää on Minecraft. Tässä tulee semmonen neliö, joka litistää meidät pelaajat. Ja meidän pitää pysyä sen neliön sisällä. Timanttimiakkainen tyyppi. Mitä? Mä tapoin sen, mä oon vielä elossa. Mut jostain syystä mä oon täällä katolla nyt. Ja kun se olisi lyönyt mut lagisesti blokkien läpi. Mä luulin hetken, että mä kuolin. Okei, toi oli outo. Nyt jos tää ei lagais. Mä haluaisin koittaa hyppiä tonne. Voispa. Okei, mä en voi mennä ton läpi. Täällä näkee arkku. First aid, hyvä. Itse asiassa me tarvitaan just first aid. Ja mä en tiedä, nää golden applet on vissiin niinku pandaget. Ja first aidit tuo sitten vähän enemmän HP:ta. Katsotaas, musta tuntuu, että tää vie meidät täysille. Sitä pitää aika kauan pohjassa. Nopeuspotioni. Mä tiedän, mä katsoin yhden Captain Sparklesin videon tästä. Ja tiedän sen verran, että kun mä tapoin sen tyypin, sen pitäisi pudottaa arkku. Ja mä saan sen tavarat siitä. Ja mä halusin löytää sen timanttimiakaan, niin se on näköjään poiminut täältä jo kaiken. TNT. Don't mind if I do. Itseasiassa joo. Mulla on niin paljon tavaraa, mä en tiedä mitä mä pidän tossa ja mitä mä en pidä. Mä halusin löytää sen timumiakan nyt. Ja kun me oltais taisteltu jossain tässä. Mut sit taas toisaalta. Okei, mä en kyllä enää tiedä yhtään. Toi nyt jotenkin niin sekoitti mua. Sponge wall. Draw a sponge to instantly create a wall. Okei. Musta tuntuu, että kaikissa jousipyssyissä on vaan toi Protection 1. Tää on vähän niinku Survival Games Minecraftissa, mut nyt tää on tehty isommaks. Meitä on tylin 100 pelaajaa. Border closing. Meitä on enää 18 jäljellä. Eli tää myös näköjään menee aika nopeasti. Miks mulla on jotain kukkia? Okei. Hei, attack speed, attack damage. hello? Niin tässä ei tosiaan, wow, HP:t lataudu niinku normi Minecraftissa. Au. Joten tässä just hyvät tommoset. Mä en tiedä, ammutaaks TNT. Ahaa, TNT on tommonen, kiva tietää. Se käytti enderpallon. Mun pitää käyttää mun ainut keino, laava. Tohon ei voi osua. Mun pitäis löytää semmonen pieni kuja, missä voin kääntyä ja alkaa ampua tuota. Vähän niinku tämä. Okei, sitä ei näy. Mitä? Okei, musta tuntuu, että tää on vähän laginen tää pelimuoto vielä.
heti kun käy jotain tommosta, niin mä niinku lennän mapin sisälle tai kattoon. Outoa. No niin, saihan mä se timanttimiaka ja first aidkin löyty. Vois itseasiassa käyttää sen. Huhhuh. Mulla on seinät ja britke eggit, eli musta tuntuu, että mä en tarvi noita perinteisiä, mitä noin nyt on, blokkeja tohon. Mä oon näyttää, mitä britke eggit tekee ennen kuin mä kuolen. Näköjään sieltä tulee border. Eli mun pitäis pysyä täällä sisällä, play zone. Oho, mä näköjään jäin sen ulkopuolelle. Äsken mä olin vielä safeissä. Pitää muistaa, että ihmisille ei lataudu enkat, eli kaikki osumat, mitä me saadaan, on hyviä. Jos me saatais osumia, mihin ne katos? Oh-oh, playzone lähtee taas tulemaan. Se muuten lähti aika äkäseen, vasta se tuli tonne kiinni. Meitä on enää 4 pelaajaa, huhhuh. Top 4 ainakin ekalla yrityksellä tässä. Mikä on sinänsä jo ihan hyvä ja me saatiin yksi tappokin. Play zone safe. Siellä on tyyppi. Mä en tiedä miksi tää povit ampuu jotenkin näin lyhyit shotteja. Wow, ja niissä näkään käyttökerrat ja mun takana on tyyppi. Mun pitää saada nää kaksi tappele keskenään ja sit koittaa finishaa jompikumpi. No niin, me ollaan kaikki 3 nyt tässä ja mulla pitäisi olla eniten HP:ta. Ja silti se tappaa mut yhdellä iskulla. What? Miten mä kuolin noin nopeasti? Mun pitää katsoa tätä video takas. Ehkä mä olisin tottunut niistä omistajänteistä sen verran HP:tä, mutta se vaan niinku löi mua. Ja mä kuolin heti. We'll be right back.